Kierre! Sori hyvät katsojat. Kamera vähän heivailee. No niin. Näkyykö tässä meidän ainekset? Maito, siirappi. Meillä on lasia pitää näkyä. Missä nämä lasit? Video. Hän ostaa mobiilalla. Eiku ei oo. Otatko laturista vaan irti? Ei, kun siitä loppuu akku muuten. Noin. Ja nyt se. Onko sä ihan varma? Tässä. Ei kun. Vitsi sitä tehdään taas vähän. Tää on kylmä. Niin, se kuuluukin olla. Tää oli jääkaapissa. Miten tää voi olla kylmä? Se oli jääkaapissa, sen kuuluu. Kylmä. Ja ravistellaan. No niin siis, me tehdään nyt Kiian kanssa smoothie-haaste. Nam. Meillä on 2 tämmöistä smoothiea, tää on Kiian. Ja kuten kuulette, se isot. Ja meillä on täällä kipossa meidän ainekset ja mä nostan ne ekana. Ota! Mitä? Yksi kananmuna! Mä olin ihan varma, että mä saan sen. Juu. On raaka. On. Hyvin raaka. Epitisen raaka. Ostiikkisen. No niin. Sitten Kiia. Täällä korkealta, et mahdollisesti lumpaa. Ai. Yksi! Toivottavasti saat sinapin. Mikä? Meetwursti! Yes! Oikeesti, miksi mun pitää syödä hevosta? You eating horse. Ei paska. Onneksi on pahempi. Jos mä nyt saan toi vitun naurajuuston tosta, niin vittu. Mä niin toivon. Mä haluan nostaa uudestaan. Et saa! No Kerropa nyt katsojille, mitä se sai. Aurajuusto. Auran ihan omaa juustoa. Vittu. Oi vittu. No niin, sitten Kiia nostaa sinapin. Aurajuusto! Mitä? Eiku. Osai mä laitan sinne takaisin. Mut mitä? Noita on 3 lappua vielä tuolla. Kiia. 1 muna. Mitä? Ja täällä on Mun tää. pitää nostaa 1 Täällä vielä. on tää meetwursti ja sitten täällä on tää. Aurajuusto, meetwursti, 1 munaa. Joo. Joo! Nosta. Joo. Entä häikkää. Sinappi. Maito! Sitten aletaan taas litkuttelemaan. Apua! Tiedätkö miltä toi oikeasti näyttää? Sitten mä nostan tästä. Mä toivon, että mä en saa. Voidaanko vaihtaa? Ei voida! Joo! Sinappi! Wuhuu! Mä vihaan tätä. Miksi mä lähdin tähän haasteeseen? Oi vittu, hyi! Miten sä viittit laittaa niin paljon tota? Se kuuluu haasteeseen. Ja sitten voittoi se siirappi. Jes, mulle jäi se. Mun siirappi. Se on sun. No niin, jes. No niin, arvataanpa, sieltä ei tuu mitään. Ei tuu. Hyi. Sitä kuuluu tuolla paljon. Oi me haeks mä ämpärin? Joo. Vittu se saattaa hyvään. Nyt tää haisee. Toihan se siirapille. Sä maistat sun. Ämpäri. Mä oikeesti onks? Hyi vittu. Onnea! Joo, kiitos. Sitä mä en tarvitse.
Nyt sun pitää olla kova. Hyi vittu. Miten vittu? Joo, vetäisit tosta ton ison lasin, niin... Joo, se olisikin ihan... Aina ne kirjoittaa. No, pitää laittaa takualla, että me voidaan laittaa nää. Sitten me sekoitetaan. Muuten me pitäisi sekoittaa siellä lasissa. Tai sekoitetaan nyt. Ei oispa. Mä luulen, että sä otat laittaa sitä. Hyi, hyvä. Sun kannattaa pitää samalla nenästä kiinni. Ai kun mä juon. Ei, kun sä sekoitat jo muutenkin. Jos sä oot tekemisessä toi juoman kanssa. Musta tuntuu, että sulle tulee paljon pahempi. Sekoittuuks tää siirrot muuten tonne? Tälle ihan kunnolla. Tälle. Ui vittu oikeasti, tossa menee puolet ohi. Hälä ja toi. Mut hei mietin niinku sulla on noin vähän. Sulla on lipkusempaa. Niin, no sä laitat sitten vittu tonne. Ai toisen kanavan. No voimme tänne maitoakin laittaa. No laita, joo. No niin, tee kohirauha. Saadaan. No tee kohirauha. Saadaan tietysti. Sääkäännä! Mitä vittua? Älä piiskiroa, katsojat saattaa myös nuoria. No vittu. Nuoria katsojia. No vittu itekin kiroile. En niin paljon kuin eräät. No vittu tää ei sekoitu tää vitu siirappi tänne. No se nyt saa luon olla hyvä. Sitten. Okei, kiva juoda pelkkää maitoa. Joo. Iso. Pieni. Keskari. Keskasi. Se on nyt tommonen. Se on tommonen sekasikiekko. Ja kaikki tulee yhtä isoiksi. Tästä tulee aika pieni. Pieni myntti. Sä oksensit tonne jo. En oksentanut. Mitä toi on? Se on jotain vanhoja. Prunkkeja. Oikeasti mun mennäs tulla teidän lattialle oikeasti oksennus, kun mä vähän haistan tota. No niin, sittenkin ja... Tiedän. Tuleeko? Apua ja... Hyi. Täällä on jotain märkää. Yäk. Yksi näkyi! Sä taittelet sen uudestaan. Mä taittelen tämän veijarin uudestaan. Ja mä katonkin. Ja mä nostan tän. Tästä mä en näe, kun se on. Sä näit sen jo. En mä näe. Ei kun mä en kato. Mä en kato. Koska jos... Ja sit sä näet sen lasin, mihin mä laitan. Mä en näytä sitä sulle. Ja mä otan... Laita silmät kiinni. Meillä on keskikokoinen lasi, iso lasi. Ei, sä huijaat Ja kyllä sinä? nyt sitä. En huijaa. Katsotaan, jos mä saan saman, niin sä huijaat. Okei. Minä. Mä otin sen yhden. Mä kakotin. No niin, mulla on siltä. Venä. Ei kun, onks se tää? Onks tässä? Venä. Joo, se on tää. No niin. Sitten. Mulla kävi. Apua, apua, apua. Sitten saa katsoa. Ja mä nostin tän. Sä näet. Tää on se sama, minkä mä nostin. Ei vittu! Sitten. Kiepiliettä nostaa. Mä nostan. Anteeksi olkoon. Oot sä ihan varma? On. Se on keski. Se on keski. Ei vittu! Onko se iso? On! Ei oo. No kyllä on! Ai niin. Voi vittu, oikeasti sinä, jos on... Sitten kaadetaan. Ensin laitetaan meppusti tietenkin sitten. Hyi vittu. Hyi vittu, tiiäks niinku. Sitten.
Mua oksettaa jo valmiiksi. Mä saatan olla oksennuttamassa tänään. Tuu tänne. Siis mieti vielä tätä. Siirappi ja maito. Mieti, sinä. Anna. Ei, tuu tohon. Tohon! Tähän viereen, et sä mennä. Mä pystyn. Sun on pakko. Itepä halusit. Noniin. Tuu tähän, että kamera näkee, että sä juot. Juoksusta jo. Se koski mun huuliin. Vittu, mä en kestä. Mun teki niiltä näin. Oho. Vittu oikeesti se on pieni lasi, mieti vähän. Ai vittu, mä oksensin. Oi vittu, toi on pahaa. Jätä... Hyi vittu, tuolla on karva. Oikeesti, vittu mä... No mieti vähän, mulla on iso lasi. Kato kuinka paljon mulla on vielä juomista, vittu. Mä en oo juonut täällä Kiva. Juman, onneksi mulla ei tarvitse vielä tätä loppuun. Mä oksensin jo. Ei vittu, sä kaadoit ne tonne. Mä join ne ja mä oksensin ne. Sinne. No niin, kiekko kameran eteen. Ihan vaan kunnolla suu. Nielase. Nielase! Et uskalla nielasta. No, sylläkö se vois? Onks meillä jäitä? Ja se on vähän syy. Vittu. Piti meidän olla. Ja. Okei, mä tiedän minkä takia tää oli pahaa. No. Siirappi sekoittu tonne. Se ei tullut sieltä erikseen. Ja vittu, jos luulet, että mä syön vielä ton meetpussin tosta lasista, niin vittu ei. Joutu ääres. Pois. Kauan noitten pitää olla tuolla. En mä tiedä. Ja älä vittu oikeasti sano, että me tehdään vittu joku vitsi jääsuolahaaste. Jäi suolasta. Kyllä. Kyllä, minä luulen. Sitten, ootko kattonut sen Marakatin videon? Oikeasti. Vittu, sille tuli palovamma. Ei sille tullut palovammaa. Tuli, kun mä katsoin sen seuraavan videon, niin sille tuli palovamma. Ei se ei ole palovamma. Sehän menee viemäriin videot. Meetwursti roskiin. Sä muuten nappaat sen sieltä. Hyi vittu! Sun meetwursti. Länsi ei koske. Käsi. Ja minä koitin Mekkoria klei. Täällä on tiedossa niinku sun oksennusta. Tiedän. Mä oksensin sinne. Laskun humassa piti meidän olla. Älä vaan vittu sano, että me tehdään vittu, oikeasti vittu, Musta tuntuu, että mä niinku räjähdin äsken. Aha, Mä oon ihan kananlihalla. on mäkin. Kananliha on muuten hyvää. Mäkin haluun. No joo, mä oon sun vieras. Mä en tiedä yhtään. Mä en osaa tota. Paljon se on. Mikä? Paljon se on lämmintä. 29, ei kun 19 sitten.
kuule. Joo, ihan just. Mitä siinä? Mut nyt mä tein mitä pidän.